Moi, mä oon Noora Pyyry. Mä oon tieteen opettajan koulutuksen apulaisprofessori ja mä vastaan meidän tulevien aineenopettajien koulutuksesta yhdessä meidän lehtorien ja muiden opettajien kanssa. Maantieteen vahvuus on tieteenalan laaja-alaisuus ja sitähän tosiaan tarvitaan tämän päivän maailmassa, jossa ihminen aika usein unohtaa, että missä se asuu ja elää. Eli maantieteen opettaja on aina yhteiskunnallinen vaikuttaja. Ehkä isoin juttu, mikä siinä on, että se auttaa vahvistamaan esiintymistaitoja. Se auttaa sellaista vuorovaikuttamista ja siitä, että miten pystyt välittämään tietoa toiselle, mikä on hyödyllistä ihan sama, mitä tulet tekemään. Ja toisaalta jokainen meistä on varmasti kokenut, millaista on olla jonkun huonon opettajan ja toisaalta jonkun todella hyvän opettajan opetuksessa. Niin se, että pystyt olemaan ja välittämään tietoa, kun olet sellainen todella hyvä opettaja, niin opettajan koulutus on sellainen tosi merkittävä juttu siinä. Siksi maantieteen opekoulutus sopii tosi hyvin myös sulle, joka ajattelet esimerkiksi lähteväs politiikkaan tai järjestötöihin, koska on tosi oleellista, että osaa puhua ja esittää asiat ihmisille just niin, että ne menee myös sit perille. Täällä tieteenalan puolella meillä on opetuksen keskiössä vahva maantieteellinen osaaminen, ja sitä voi sitten yhdistellä Bilsan lisäksi esimerkiksi yhteiskunnallisempiin aiheisiin, yhteiskuntaoppiin, historiaan tai vaikka filosofiaan. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei suinkaan elämän kannalta vähäisimpänä asiana, kannattaa muistaa opettajien erinomainen työllistyminen ja myös kohtuullisen hyvä tulotaso. Ja tietysti muilla aloilla kadehditaan opettajien pitkää kesälomaa. Kannattaa myös muistaa, että koulutusalalla ja koulutustehtävissä työskentelee Suomessa 10% kaikista työllisistä, joten tällä koulutuksella on tosiaan vetovoimaa. Mä pidin pedagogisista opinnoista tosi paljon, ne oli musta tosi hyödylliset. Ensinnäkin mä sain kehittää omia taitojani, esiintymistaitoa, ryhmän ja ajan hallintaa ja isojen kokonaisuuksien hallintaa ja organisointia. Pedagogisissa myös tutustuu moniin eri alojen ihmisiin, mistä voi olla hyötyä tulevaisuudessa. Mä pidin opettajan opinnoista todella paljon. Voisi sanoa, että ne oli mun yliopistoajan paras vuosi. Meillä oli tosi paljon sekä niin kuin käytännönläheistä opiskelua että sitten teoriaopintoja mukavassa suhteessa toisiinsa nähden. Meillä oli tosi asiantuntevat opettajat sekä niin kuin yliopiston puolella että sitten noissa opetusharjoittelukouluissa. Sitten itse opetusharjoittelu oli kyllä todella antoisa kokemus ja siinä niin kuin oikeasti pääsi vähän näkemään, että mitä se opettajana toimiminen on ja mitä kaikkea mahtavaa se pitää sisällään. Opeopintojen suorittaminen on aika tiivis paketti, vie niin kuin sen koko vuoden, yhden lukuvuoden. Et mun neuvo on se, että suunnitelkaa teidän opinnot siten, että teillä ei ole muita opintoja siinä päällekkäin, niin silloin te pääsette täysillä syventymään niihin opeopintoihin. Valitse toinen opetettava aine ihan oman mielenkiinnon mukaan, koska sitä on sitten mieluisampaa myös opettaa. Ja täällä toisella opetettavalla aineella voi myös työllistyä sit muihin hommiin. Eli ihan oma mielenkiinto edellä. Hei, olen William Smolander ja olen vastuussa geopisteen toiminnasta. Opintokäyntien teemoissa ja muutenkin toiminnassa yritämme nostaa esille geotieteiden ja maantieteen tärkeä rooli yhteiskunnassa. Tämän yhteiskunnallisen relevanssin ja kestävyyspainotuksen avulla haluamme innostaa nuoria näiden tieteenalojen pariin. Geopiste tukee myös matkasi opettajaksi ja voit olla yhteydessä meihin, jos kaipaat ideoita kandi- tai maisteritutkielmiin. Ja tämän avulla saat myös yhteyksiä koulumaailmaan. Työ on tosi merkityksellistä. Vaikka se voi osittain olla raskasta eikä sovi kaikille, niin niille, joille se sopii, niin suosittelen kyllä ihan täysillä. Ja sen vielä haluan sanoa, että meillä on biologiassa ja maantieteessä yliopistolla ihan todella hyviä opettajan kouluttajia, jotka on todella inspiroivia ja heidät kannattaa käydä siellä opettajan koulutuksessa tsekkaamassa. Eli hakekaa rohkeasti opelinjalle. Vaikka ette vielä tiedä, että onko opettajuus se teidän juttu, niin opeopinnoissa te opitte paljon sellaisia taitoja, joita te pystytte ihan yleisesti hyödyntämään työelämässä. Ja lisäksi opeopiskelijoiden keskuudessa on ihan paras yhteishenki. Mutta tosiaan, ota muhun yhteyttä, niin jutellaan lisää. Ja muista, että opekoulutus on tosi hyvä vaihtoehto myös sulle, joka et nyt ihan vielä tiedä, että sä haluat opettaa.